Tässä tulee konkreettisia asioita, mitkä on hyvin lähellä vuoden kahden päästä kaikilla meillä oikeastaan tulossa. CV:n tekemistä ja muuta tämmöisiä työelämän kysymyksiä sun muita mietitään niitä. Niin se on varmasti näillä ainakin, mitkä ei ole hirveän paljon työelämässä ollut, niin ihan hyvä. Pääsis mahdollisimman hyvin kiinni siihen, että minkälaista se yritys tekee, minkälaista työtä siellä on tarjolla, mikä heidän verkostonsa on työmaailmassa. Ja sitten tietysti perus nämä, että onko siellä mahdollista semmoista hommaa, joka itseä kiinnostaisi. Tai, ja tietysti se, että mahdollisimman moni yritys tulisi paikalle, että se olisi aina hyvä. No omalla kohdalla ainakin, että saisin vähän niin kuin muistikuvia, muistijälkeä näille mahdollisille tuleville työnantajille, että muistaisivat naaman ja vähän, että minkälainen henkilö on, mitä voisi osata. Ja sitä kautta poikia näitä harjoittelupaikkoja tai työpaikkaa tulevaisuudessa sitten. No kiva olisi tavata eri niitä työnantajia. Ja paljon on kysymyksiä ja kysyttävää mielessä, että ei ole päässyt vielä kouluaikana kaikkiin erilaisiin työpaikkoihin tutustumaan esimerkiksi harjoittelujen kautta, niin sitten on jäänyt mietityttä, että kun asiat mitä voisi kysyä. Ei tiedä jostain työn kuvasta esimerkiksi, että minkälaista se sitten loppujen lopuksi on. No on kiva tavata ihan konkreettisesti sitten ihmisiä ja päästä suoraan kysymään. Mm-hmm. Niin ja voisi kuvitella, että olisi rennompi tuolla tavalla tavata, kun ei ole varsinaisesti hakemassa vielä mitään yhtä tiettyä työpaikkaa silleen, niin kuin, että menisi vaan haastatteluun, vaan tuolle voi vähän niin kuin etukäteen tutustua ja kysellä sille. Se oli tosi hyvä kokemus ja hyödyllinen kokemus, semmoinen kiva ja rento. Aluksi toki vähän jännittävää, mutta sitä päivää oli odotettu, niin tosi mukava. Ensinnäkin verkostoitumista ja kontaktia todelliseen työelämään, että se on niinku, paras puoli, että ne pääsee niinku autenttisten työnantajien tai työelämän edustajien kanssa juttelemaan ja samalla niinku sitten saavat sitä niinku omaa työnhakijan roolia sinne harjoiteltua ihan turvallisessa ympäristössä. Tietysti hyviä kontakteja siihen oman alan työelämään, eli tietysti ne verkostoitumistyöpajat, mihin se malli päättyy, se kolmen kerran valmennus, niin ne verkostoitumistyöpajat on tosi kivat, koska sinne kutsutaan ne oman alan yritykset, joita opiskelijat haluaa tavata, koska he itse vaikuttaa paljon myös siihen, että mitkä yritykset sinne tulee. Nyt on ihan hyvä muistutella. Erityisesti tuo piilotyöpaikka asia oli niin kuin semmoinen, mikä oli ihan hyvä, että nostettiin ja yllätti se määrä, miten paljon niitä on. Ja silleen tärkeitä asioita ja ihan hyvä kerrata. Ja monesti itsekin, kun tekee työhakemusta, niin se lähtee tuohon semmoiseksi, jää hyvin pintapuoliseksi ja yksinkertaiseksi. Että hyviä esimerkkejä ja vinkkejä. No työhakemusasiat oli kyllä tosi hyviä. Että joo, kannattaa tehdä suoraan ja olla vaan oma itsensä eikä muuttaa itseänsä miksikään toiseksi. Mitä välillä meinaa ajatella, että pitääkö tässä olla jotakin niin kuin muuta kuin niitä töitä hakea. Mutta niin kuin meidänkin alalla, sosiaalialalla sitä ei ole koko ajan toita tätä, että te teette töitä omalla persoonallanne, niin se pitäisi näkyä siinä työhakemuksessakin sitten. Opiskelijat on ruvennut laajemmin ajattelemaan omaa työllistymismahdollisuuksiaan. Sitten heidän työhakuasiakirjat on tullut monipuolisemmaksi. Ja sitten toki sen verkoston luominen, että he ymmärtävät niin kuin verkostojen merkityksen tässä työllistymisessä. Me ollaan saavutettu tosi hyviä tuloksia heidän työllistymiseen ja monet onkin tämän opiskelun päättyessä sitten työllistyneet.